I walk out to her Tallinn. Yeah, ready to walk to Asia. Ready to go to China Tea. This is from Sophie Chan. League in Europa. Traffic Chan. Traffic Chan. Hei, poika. Odottaa vaan. Kello on nyt 25.1. Bye bye! Terve jono! Mitä kolme, viisi minuuttia.
ostaa toisen työn. Ehkä. Tuot tulla alaspäin. Tuot tulla alaspäin. Nyt tuot tulla toisessa kannalta. Tuota alinta. Onks täällä joku hina? On tässä. Linna. Kumman puoli tässä oli joku hina? Vasemman puoli. On vasemman puolella. Onko ne? Opla. Kyllä saman tien mennä. Mennään tuonne verokeskukseen eka. Mutta kun päästään satamaan, niin päästään mennä tuonne verokeskukseen. Kävelään sinne kuukun jälkeen. Käppää virallisia taksikumppaneitamme. Emme mene taksille, mutta me Kaista vetävät, mutta linna, to town. Toi aika paljon tuntuu takapäivästä. Onkin hyvä. Ja arpa sinne laittaa. Ja arpa sinne laittaa. Ja arpa sinne laittaa.
tuolla. Ajeet tosta päänsä. Kun pääseeks tuolla? Mutta siinä vittessä ei ollut. Sano kävi tästä. Kutsu taas tytte. Oh, tässä on vielä yhdet luvut hengäsi. Enää tätä vuota. Kyllä kengiin voi mennä. Se sinne murron kuttele, sit se lähtee kyllä me kengiin voi päästä mieluummin niihin, jotka menee sillä vuoristolla toisesta. Kengi nousee korkealle hitaasti, sit se sieltä rannattaa. Tuo pääsee nyt laivaan. Loputahan se matkaa aika nopeasti. Jouskatko sallit? Mikä tallit? Tuo Tallinnaa. No niin. Sitten etsitään Lindaa suoraan eteenpäin. Täällä ollaan. Tässä teki takseja ja busseja ja kaikkea muitakin. Ja me lähdetään tuonne Virokeskukseen. Ostaa reitti ulkoa.